Tervepä terve Tube. Tänään me kuvataan vähän krovia. Ei nyt jumala. Pikku hei. WTF 3 hours later. Tää helee. Hiljaa. Hiljaa. Hiljaa tai mä en laita tätä Tubea. Pääse sen suo. Me sun omaan soppislokkiin toki. Eikö tän? Joo. Me Suomi-maahan. Ei Suomi, kun me soppislokkiin. Mitä kamaa sulle? Pöllö. Milloin sä sait pöllön? Ota. Pitää tehdä alkujuttu. Mut mitä sä oot noboontunut? Sulla ei oo enää edes tätä viesaa. Messussa. Paina kankelia messoppisua. Voinko mä tässä vaihtaa sitä laatua? Joo. Mistä? Et sä voi vielä. Tää rasittaa käsiä. Mutta hiljaa. Silleen. Eka mä otan vähän kuvaa. Mä nyt lopetan tää. Joo. Ja